Niin varkautelaiset Joel Holopainen, Simo Heino, teillä on nyt teidän aamupäivän jäät takana, olette just käynyt syömässä. Minkälainen on kakkosryhmän treeni ollut nyt tällä leirillä? No ihan mukavaa ollut, että on päässyt tutustumaan vähän ruotsalaisen pelikulttuuriin ja jätkäpalloihin. Tämmöisen ihan mukavaa ollut. Mites jos mietit Joel vaikka noita kuivareineja, mitä on ollut, niin miltä ne on tuntunut? Ihan enemmän juoksumista kuin Suomessa. No, miten sä, ootteko te pelannut jotain maajääpalloa tai tossujääpalloa tai jotain muuta? No, pesistä ja jääpalloa. Loikittu on ollut aika vähän, että täällä hirveästi on loikittu. No mites tänään on torstai, niin mitä te odotatte tuolta illan leiriturnauksesta? No, että saat hyvää peliä vaan aikaa ja kaikenlaista kautta. Siinä on tärkein olisi. Onko Joel vielä tiedossa, että millaisilla joukkueilla te pelaatte? Ihan väri joukkueet nämä. Joo. Hyvä, kiitoksia ja mukavaa loppuleiriä teille. Kiitos.